Sitten illan pääaiheeseen. Siis Suomihan on juuttunut sellaiseen luuppiin, jossa parillisina viikkoina puhutaan yhteiskuntasopimuksesta ja parittomina maahanmuutosta. Ja viime viikkohan oli pariton, joten Sauli Niinistö päätti pitää pikkupuheen. Presidentti Sauli Niinistö arvosteli voimakkaasti turvapaikanhakijoita koskevia kansainvälisiä sopimuksia valtiopäivien avajaispuheessaan. Ja on ajateltu kauniisti ja oikein, että kaikkia hädässä olevia autetaan. Käytännössä se toteutuu niin, että jokainen, joka osaa sanoa sanan asylum, turvapaikka, pääsee sisään Eurooppaan ja Suomeen. Asylum! Eli sori Sauli, sä et pääsis sisään. Asylum, sehän on asylum. Siis en kyllä haluaisi ottaa Saulilta tilausta vastaan mäkkäri autokaistalla. Quarter pounder with cheese. And mayonnaise. And ananas. Ja siis mäkkärin autokaista on muuten se paikka, jossa mä oon kohta duunissa, jos mä vielä jatkan tätä vitsiä. Eli mennään eteenpäin. Siis Niinistön puheestahan on jo yli viikko ja edelleen on vähän epäselvää, että mitä Sauli todella tarkoitti. Ja lähes jokaiselta on kysytty kyllä mielipidettä siitä. Esimerkiksi kansainvälisen oikeuden professori Martti Koskeniemi totesi puheen kansainvälistä oikeutta koskevasta osasta. Tämä oli onnetonta, tämä lausunto kyllä. Perussuomalaisten eduskuntaryhmän puheenjohtaja Sampo Terho puolestaan sanoi, paras puhe ikinä. Siis Niinistön puheesta kysyttiin mielipidettä jopa räppäri Mikael Gabrielilta, jonka mielestä puhe oli hieno veto. Ja tää on jäbä, joka on tatuoinut polveensa Putinin naaman. Joten ainoa kysymys, joka sille pitäisi esittää on, että Gabriel, miksi? Mut siis näkemykset puheen sisällöstä siis vaihteli. Ainoa, mistä oikeastaan oltiin samaa mieltä jossain vaiheessa oli, että nyt on nostettu kissa pöydälle. No niin, sitten nosti niin sanotusti kissan pöydälle. Halusin oikeastaan vähän nostaa sitäkin kissaa pöydälle. Nyt on kissa nostettu pöydälle. Mutta nyt on kissa nostettu pöydälle ja siinä on poliitikolla varmasti pureksimista. Pureksimista? Meinaako ne syödä sen kissan? Nyt meni metafora pikkasen pitkäksi. Siis kissa voi nostaa pöydän, mutta ei sitä pidä purra. Siis metaforien käyttäminen on vähän kaksipiippunen miekka. Tossahan siis nostettiin vähintään 4 kertaa kissa pöydälle ja Niinistön puheessa oli monta pointtia, eli kissaa. Ja meillä ei ole tässä nyt aikaa käsitellä niitä kaikkea, joten me keskitytään siihen isoimpaan ja epäselvimpään kissaan, joka koski siis kansainvälisiä sopimuksia. Jossain vaiheessa jonkun on tunnustettava, että emme kykene juuri tässä ja nyt täyttämään kaikkia kansainvälisten sopimusten velvoitteita. Emme kykene. Siis onko tilanne todella niin huono, vai onko Sauli Niinistö vaan kansainvälisen politiikan kolaolli, joka sanoo heti ensimmäisen vastoinkäymisen jälkeen, että ei pysty, liian hapokasta. Mutta oli miten oli, siis tämä lausuntohan ymmärrettiin sekä vasemmalla että oikealla samalla tavalla, ainoastaan reaktio oli erilainen. Vasemmisto oli heti, että sanoiko Sauli, että pakolaissopimuksia ei tarvitse enää noudattaa? Buu! Oikeisto oli, että hei, Sauli sanoi, että pakolaissopimuksia ei tarvitse enää noudattaa. Jee! Ja Sauli oli niin, että en minä niin sanonut. Ja tätä Sauli yritti kovasti selittää pitkin viikkoa. Totesitte, että enää ei ole varaa edes noudattaa näitä nykyisiä sopimuksia, jos tästä tilanteesta aiotaan selvitä. Minä totesin tarkkaan ottaen niin, että juuri tässä ja nyt voi olla vaikea täyttää kaikkia velvollisuuksia. Siis juuri tässä ja nyt välittömästi. Tässä ja nyt. Tässä ja nyt. Juuri tässä nyt. Siis Saulihan kuulostaa ihan mindfulness-ohjaajalta. Siis kyllä me tiedetään, mikä nykyhetki on. Ongelma on se, että kukaan ei oikein tiennyt, että mitä tässä ja nyt oikein sanottiin. Ja siksi sama kysymys esitettiin heti uudestaan tuossa samassa haastattelussa. Tarkoittiko tosiaan presidentti sitä, että Suomen ei pitäisi enää noudattaa? Eihän minä ole mitään siitä puhunut. Todella. Ei, minä olen puhunut varsin selvästi sen, mitä minusta nyt pitäisi tehdä. Varsin selvästi? Et ole sanonut varsin selvästi! Sauli on mahtava, kun sille sanoo, että anteeksi, mä en nyt ymmärtänyt, mitä sä sanoit, niin se vastaa, niin, mä sanon just sen, mitä sä et äsken ymmärtänyt. Tässä ja nyt. Siis, mutta tässähän se Saulin puheen ongelma just oli. Se oli niin epäselvä, että sen antoi mahdollisuuden tehdä sellaisia tulkintoja, joita Sauli ei itse edes tarkoittanut. Ja me ei nyt tarkoituksella haluta näyttää mitään kommentteja tässä ruudussa, mutta voitte vaan kuvitella, miten netin rasistit iloitsivat, että nyt tuli presidentti ja auttaa meitä yhdessä laittamaan rajat kiinni.
Saulin puhe siis ei ollut tarkoitettu kiihottamaan ja innostamaan rasisteja, mutta sen se kuitenkin teki. Eli Niinistön puhe oli vähän niin kuin Anttilan kuvasto 80-luvulla. Kyllä. Siis sen tarkoitushan on vaan esitellä erilaisia tuotteita, kuten rintaliivejä ja pikkuhousuja, mutta ei se koskaan estänyt teinipoikia kiillottamasta marsua sen äärellä. If you know what I mean. No, mitä Niinistö sit halusi sanoa? Mikä oli se ydinviesti? Sitä me ollaan yritetty nyt täällä noin viikon uutisissa ymmärtää. Siis tätä puhetta tässä, tätä on käännelty ja väännelty täällä toimituksessa enemmän kuin sitä Anttilan kuvastoa. Ja lopulta me päädyttiin siihen tulokseen, että se mitä Niinistö halusi sanoa on, että pakolaiskriisiin tarvitaan EU:n yhteinen ratkaisu. Tai kuten Sauli sen puheessaan ilmaisi, parasta olisi, että EU ryhtyy yhteisen rajavalvonnan, muuttoliikkeen hidastumisen ja nopeutettujen käännytysten tielle. Eli pitäisi hakea EU:n yhteinen ratkaisu, koska nyt osa EU-maista sooloilee. Tai kuten Sauli sen asian ilmaisi, nyt monet hallitukset tekevät sitä omin päin ja vain kohdaltaan tai uhitellakseen ja pelotellakseen. Ja tästä pelottelusta on kuultu uutisissa esimerkkejä eri puolilta Eurooppaa. Ruotsi kiristää turvapaikkalainsäädäntöä. Saksan hallitus kiristää turvapaikkapolitiikkaansa. Tanskan parlamentti on hyväksynyt kiistanalaisen lain, joka kiristää turvapaikkapolitiikkaa. Tästä edes Tanskassa voidaan takavarikoida turvapaikanhakijoilta yli 1300 euroa ylittävät käteisvarat ja arvokorut. Tanska, come on! Siis ei taida Legolandiassa olla ihan kaikki palikat paketissa. Siis, eli koska EU:ssahan on nyt maiden välillä sellainen kilpailu käynnissä siitä, kuka pystyy tekemään itsestään vähiten houkuttelevan, mikä on aika tuttu mekanismi luonnosta. Tiestikö, että on olemassa sellainen koppakuoriaislaji, joka tekee itsestään epähoukuttelevan hieromalla itsensä omaa paskaansa? Kyllä, ja sen latinakielinen nimi on muuten Denmark. Okei, ei ole, mutta pitäisi olla. Mut käytännössä siis Tanska parhaillaan hieroo itseensä kakkaa ja Suomi seisoo vieressä pökälle kädessä ja miettii, että pitäisikö meidänkin? Ja Sauli yrittää sanoa, että etsitään mieluummin yhteinen ratkaisu. Mut tämä kakan hierontatrendi, sehän ei ole mikään uusi ilmiö, vaan sitä on tehty pitkään esimerkiksi Australiassa, joka yrittää padota maahanmuuttoa näinkin kivalla imago-kampanjalla. If you travel by boat without a visa, you will not make Australia home. The rules apply to everyone, families, children. There are no exceptions. The message is simple. If you come to Australia illegally by boat, there is no way you will ever make Australia home. No tämähän on mukavan oloinen kaveri tämä tässä. Ei oteta perheitä, ei oteta lapsia, työnnetään ne takaisin mereen vaan. Ja ajatelkaa, siis me otettiin nämä mulkut euroviisuihin. Kyllä. Eli siis loppujen lopuksi Niinistön puheen pointti oli, että ei tehdä tällaista sooloilua valtio kerralla, vaan pyritään ratkaisuun koko EU:n tasolla. Koska muutenhan Suomikin saattaisi joutua lähtemään mukaan tällaiseen touhuun. Ja ainakaan minä en halua nähdä sitä, kun suomalaisen virkamiehen viestintätaidolla lähdetään tekemään Suomesta vähemmän houkuttelevaa paikkaa. Rajavartiolaitokselta upseeri Westerinen tässä tulee. Älkää tulko Suomeen. Ihan oikeasti, tehdään nyt niin, että kukaan ei tuu. Eli asylum no. Eli se in English, not come, specifically never come, and I mean ihan everybody. Not come Aasia, Intia, Italia, Espanja, mitä näitä nyt on. Kysyppä itseltäs, osaatko luistella? Nimenomaan, et osaa. Go to Sweden, Finland, never not come. Ruotsi on kyllä hyvä paikka, pistävät siellä niinku kanelia pullaa enemmän, pysyy sillä tavalla verensokeri. Ei mahu. Muuten kyllä, mut kun myö ei haluta.